Hyvää iltaa. Ajattelin aloittaa videon teeman mukaisesti tämän esittelyn pienellä ballaadilla. Bändi C:stä lähtee. Come feed the rain, 'cause I'm thirsty for your love, and there's nothing but this carnival of rust. Joona Laaksonen on 5 euron Patreoni. 3 euron Patreoneita ovat Mika-Matti Pekonen, Ville Vuorela, Cafe Board Game sekä Taumiel Nerup. Kiitos myös kaikille muille Patreoneille. Kiitoksia. Robin Hoodin tarina lienee tuttu kaikille. Richard leijon mieleen ollessa muualla, hiiret pomppivat pöydälle. Eikö siis prinssi Juhana? Robin Hood, tuo iloisten veikkojen johtaja, ryöstää rikkaalta ja antaa köyhille, kun ilkeä Nottinghamin sheriffi heristää nyrkkiä taustalla. Ja juuri kun taistelu on huikeimmillaan, palaa Patrick Stewart Enterprisella ja viheltää pelin poikki. Lähestulkoon versio kuin versio Robin Hoodin tarinasta sisältää tämän Deus Ex Machinan, joka vähän saa tuntumaan, että tarinan aikaisemmilla vaiheilla on ollut mitään vaikutusta lopputulokseen. Mutta puhutaan siitä kuitenkin myöhemmin. Hood on pöytäroolipeli Robin Hoodin tarinoista, jonka kehittää Jukka Sorsa, joka voitti hetki sitten kultaisen lohikäärmeen. Siis kultainen lohikäärme on Robeconin jakama palkinto elämäntyöstä. En tarkoita, että herra Sorsa olisi päihittänyt myyttisen kultasuomuisen urokkaassa taistelussa. Mutta Hood. Minkälainen roolipeli se on? Hahmoluokat puuttuvat Hoodista täysin. Vaikka hahmolla voi valita tai keksiä taustan, niin nimensä mukaisesti se on pelkkä taustatarinan kehittelyn apuväline. Mekaanisia toimintoja siitä ei saa, koska hahmot ovat elämää suurempia sankareita, vaativat he tietenkin elämää suurempia hahmojakin seurakseen. Luotetun ystävän, joka tulee apuun, kun tilanne on pahimmillaan. Kaukaisen ihastuksen, joka haluaa vastaa rakkauden osoituksiin. Mutta jokin kuilu pitää nämä kaksi erillään. Sekä tietenkin henkilökohtainen vastustaja, joka punoo juoniaan, ja jonka kanssa käydään lopuksi kaksintaistelu tornin portailla, ukkosen jyllätessä taustalla. Pelaaja saa päättää itse nämä hahmot ja mitä ne liittyvät omaan sankarin taustatarinaan. Varoittaisin kuitenkin isommissa porukoissa pelaajaa, että kaikkia 3 EPH:ta ei ole pakko kehittää, koska tarinat voivat sitten tulla hieman itseään toistaviksi. Mietin nyt, kuinka pelikerran aikana yksi pelaaja kohtaa ihastuksensa ja lupautuu hänelle kuutamon valossa. Sitten seuraava pelikerralla käy samoin toiselle pelaajalle. Se tuntuu vähemmän dramaattiselta ja enemmän kauppajonossa seisomiselta, eikö? Mitään valmista listaa ei ole luvassa sääntökirjassa, vaan hahmon yksilöittämiseen käytettävät tiedot ja kyvyt voi joko napata suoraan listasta, muokata haluamalla tavalla tai keksiä ihan omasta päästä. Pelijohtaja voi myös auttaa halutessaan pelaajaa vaikkapa valmiilla listoilla. Ominaisuuksia Hood tarjoaa 3 kappaletta ja taitoja ainoastaan vaivaiset 10. Tämän vuoksi pelissä ei ehkä ole niin paljon vaihtoehtoja hahmojen välillä, mutta toisaalta eipä tule juuri turhia taitoja napatuksi. Mikä on erikoista on, että ominaisuudet saavuttavat lakipisteensä jo 5 pisteen jälkeen, kun taidot nousevat huikeaan 10. Mistä se johtuu? Hood käyttää 5 N20-nopan noppavarantoa haasteeseen. Käytettävien noppien määrä on päätettävissä. Pelaaja voi käyttää vaikka kaikkia 5 noppaa heittoonsa tai pelkästään yhtä. Miksi pelaaja haluaisi käyttää vain paria noppaa tilanteeseen? Kerron siitä myöhemmin. Kun noppia on aika heitellä, lasketaan käytetty ominaisuus sopivan taidon kanssa yhteen. Saatu summa sitten on noppien heitännän tavoite. Jokainen summan verran oleva tai sen alittava tulos on yksi onnistuminen. Yleensä Hoodissa yksikin onnistuminen riittää tavoitteeseen saavuttamiseen. Mutta tässä tuleekin se juju. Ne nopat, joita ei ole käytetty omalla vuorolla, käytetään puolustautumiseen vastustajan vuorolla. Joten ihan kaikkia noppia ei kannata viskoa summan mutikassa vuorollaan pöydälle. Pelaaja saa aivan itse päättää, kuinka paljon noppia käyttää eri tilanteissa, joka antaa harkintaa pelitilanteisiin. 5 nopan noppavaranto on ainoastaan pelaahahmolla varattu määrä. Yleensä vastustajat saavat ainoastaan 1 N20-tahoisen nopan, joka puolustautua. Henkilökohtaisetkin pahekset saavat vaivaiset 3 korkeintaan. Ei kuulosta hirveän reilulta,
Toisaalta pelissä on tarkoitus pelata juurikin legendaarisia sankareita. Ja vastustajat ovat viheliäisiä vihulaisia, jotka eivät pelkää käydä laumalla alakynnessä olevien pelaajien kimppuun. Kaikesta huolimatta sankarit ovat itsevarmaa voitosta. Uudissa pelataan kepeän seikkailun päähenkilöitä, niin sanottuja swashbuckler-hahmoja, jotka sivaltavat nimimerkkinsä vastustajansa ennen kuin pakenevat kattokruunussa heilahtaen ikkunan kautta, voidakseen taistella seuraavana päivänä. Jos haluaa tasapainottaa tilannetta, niin kehtoja voi aina pistää lauman yhden nopan tyyppejä pelaajia vastaan. Mistä puheen ollen? Taistelu muodostuu eri toiminnoista, joita pelaajat tekevät vuorollaan. Niiden tekeminen maksaa noppia. Jos pelaaja haluaa vuorollaan vaikkapa juosta tanssisalin poikki, siihen ei vaadita välttämättä heittoja, mutta jos pelaaja aikoo pudottaa kattokruunun vastustajiensa niskaan, vaatii se 3 nopan heittoa ja vähintään yhtä onnistumista. Mutta silloin on saanut useamman vastustajan pois pelistä. Onnen koettelu, tai kuten Hood sitä kutsuu, ponnistelu on myös mukana. Kun hahmo ponnistelee, saa hän heittää niin monta noppaa uudelleen kuin haluaa. Mutta hän menettää jokaisesta uudelleen heitostaan kuntoa. Taistelun raivotessa ympärillä voi pelaaja myös pitää taukoa, jolloin hän palauttaa kuntoaan takaisin pois heitettyjen noppien verran. Jos pelihahmo jättää vuoron kokonaan väliin, voi hän saada 5 pistettä kuntoa parhaimmillaan takaisin. Kunnosta puheen ollen, kun kunto loppuu, niin hahmo alkaa saada vaarapisteitä. Kun vaarapisteisiin mennään, niin niitä ei saa enää pois ennen kuin taistelu on ohi. Kun vaarapisteet ovat nousseet lakipisteeseensä, on hahmo pois taistelusta ja todennäköisesti vastustajan armoilla. Kuolemaa ei Hoodin Englannissa tunneta, vaan hieman Astroterran tyyliin pelihahmot menettävät tajuntansa ja miettivät sen jälkeen, miten tyrmästä tulisi paeta. Taistelu on näppärää ja nopeaa. Sääntökirja jopa kehottaa pelaajaa miettimään nopeasti siirtojaan. Noppavaroitojärjestelmä on helppo ymmärtää ja pelissä pääsee toteuttamaan villeimmetkin taitotemppunsa. Taitureiden jälkeen tulee yleensä se vaihe, jossa jaetaan kokemuspisteitä. Hood hoitaa tämänkin lähdemateriaalille sopivaan tyyliin. Pelaajat saavat aina seikkailun päätteeksi mainetta, joka kohottaa yhdellä pisteellä 3 eri taitoa. Ominaisuuksia ei pysty parantamaan, koska ne ovat oikeastaan luonteenpiirteitä hahmolla. Maineen saa nimetä itse, joten jos pelihahmo on voittanut miekkakaksin taistelussa Nottinghamin sheriffin, niin tämä voisi antaa sheriffin nöyryyttä ja maineen, jolloin hahmo voi parantaa 3 eri taitoa, kuten ketteryyttä, taistelua ja karismaa. Olettaa, että kaikki 3 on jotenkin sivuutettu sheriffin nöyryyttämisessä. Hood on siis oikein hyvä roolipeli aloittelijoille ja niille, jotka haluavat näyttävää ja sujuvaa pelijärjestelmää. Taistelu on sulavaa kuin kuumalla säilällä voin levittävien paahtoleivälle. Hood pyörii erineväkseen juurikin näyttävän kamppailun ympärillä, jossa taistelu ei ole vain satunnaiskohtaamisia susien kanssa. Hyvä kamaa. Mutta muistatko, kun puhuin lyhyesti alussa olleesta Robin Hood-tarinoiden päätöksestä? Minua harmittaa aina, kun Robin Hood-tarina päättyy leilomielen paluuseen. Mutta eräs peli Robin Hoodin tarinasta sisältää muutakin. Jotain, joka punnitsee pelaajan tekemiset koko pelin ajalta. Conquest of the Longbow seikkailupelissä leijonamieli kyllä tulee takaisin, mutta Robin joutuukin oikeudenkäyntiin, jossa pelaaja pääsee valitsemaan 3 eri värisen räjähdyksen väliltä. Siis leijonamieli kuulee, mitä sanottavaa Robinilla on puolustuksekseen. Ja pelaajan tekemisten perusteella paha saa joko palkkansa, tai Robin joutuu sittenkin hirteen. Sopisiko tällainen lopetus myös Hood-roolipeliin? Omasta mielestäni kyllä. Sitä voi edeltää näyttävin taistelu ikinä, mutta oikeudenkäynnin Richard Leijonamielen edessä olisi hieno päätös myös Hood-kampanjalle. Ehkä pelaajan täytyy perustella, miksi heidän maineet ovat olleet eduksi valtakunnalle. Tämä palauttaisi myös mainemekaniikan takaisin parrasvaloihin. Hahmot eivät ehkä päädy sentään hirteen epäonnistuessaan, vaan tyrmään, koska hirsipuu voi olla liian pimeä lopetus tällaisella romantisoidulle kevytroolipelille. Hoodia kannattaa siis kokeilla. Se on näppärää sopivasti miettimistä vaativa systeemi, jossa pääsee vähäksi aikaa synkästä todellisuudesta ulos. Toivottavasti osaatte arvostaa, että miten paljon minä nöyrytään itseäni näiden videoiden teossa.